Tupekonien toinen päivä ja nyt on kilpailun aika. Tuossa mun takana on kolme tupetallia. Splay, United Screen ja Töttörö. Mä lähden selvittää, että mikä näistä YouTube-talleista on paras. Ja mä annan pisteitä fiiliksestä, tubettajista ja siitä, että miten ne tarjoaa tubettajille ja kelle tahansa. Ja lisäpointsia tässä kisassa voi saada oikeastaan mistä vaan. Eli jos ne jakaa jotain ilmaista tavaraa tai tuolla on hieno sisustus, niin siitä saa lisää pointseja. Lähdetään siis kattoon, että mikä tubetalli on kaikista paras. Ensimmäisellä tallina meillä on vuorossa United Screen ja täällä on Satu ja Mika. Kertokaa ensiksi, että mikä tää talli on, mitä te teette? No me ollaan yksi tämmönen Pohjoismaissa toimiva multisäinen network. Ja mitä te tarjoatte? Ehkä parhaan MCN-tallin ever. Okei. Okay. No, millä lailla te tarjoatte sen? Me edustetaan meidän tubettajia, tarjotaan hyviä mainoskeikkoja. Jengi saa lähettää mulle WhatsApp-viestejä 24/7. Eikö se ole ihan tarpeeksi myös? Tuossa on kyllä lisäpisteitä. WhatsApp-viestejä, lisäpisteitä. Okei, no ketä tubettajia teillä on? Suomalaisia tubettajia teidän tallissa? No, muun muassa Aala, Tetsi, on Thomas Böckerman, Andreas Viemi, Vastuus. Taikasoppaa löytyy pelipuolelta. Kyllä. Okei. Eli aika tommosia suosittuja ja tunnettuja nimiä. Mä tiesin noista kaikki. No aivan. No mites lähtisikö teet tanssiliikkeet? Aina. Tästä plussaa! Tästä tulee plussaa! Nyt me ollaan Splayllä ja mulla on täällä Ville mun mukana. Ville, mitä Splay tarjoaa? Splay tarjoaa täällä tänään aika paljon jahpaa. Meillä on tämmönen hyvin trooppinen tunnelma täällä. Löytyy paljon kasveja ja tämmönen mitrooppinen kuosi ja myöskin vaatetus on myöskin sen mukainen. Siis ehdottomasti plussaa tästä sisustuksesta. Todella paljon väriä löytyy. No mitä Splay tarjoaa niin kuin yrityksenä? No yrityksenä Splay tarjoaa tämmösen turvaverkon käytännössä niin kuin tubettajalle. Me ollaan vähän niin kuin tubettajan levyyhtiö käytännössä. Eli kaikennäköisiä mainostiilejä ja tämmösiä fiksataan näille meidän tubettajille. Ja koitetaan mahdollisimman hyvin saada heille tästä elanto. Mahtavaa! No ketä tubettajia teidän tallissa on? Soikkuu, löytyy Diataa ja Pinku Pinskua, Hydraulic Press Channeli, Arttu Lindemani, Tumee. Todella paljon löytyy. Mun mielestä no, kuitenkin kanavia on varmaan lähemmäs 100. Joo. No mä tiesin noistakin kaikki, joten yhtä paljon pisteitä saa kyllä Splaykin tästä. Ja täällä jaetaan pähkinöitä, joten tästä tulee ehdottomasti lisää plussaa. En mä nyt enää tiedä, kuka onkaan voittaa. Täytyy vielä katsoa toi Töttörö läpi. Viimeisenä tallina meillä on Töttörö ja mukaan täällä on Sanna. Sanna, kerro, ketä Töttöröllä on tubettajia mukana? Vaikka ketä? Justimusi, Lappo, Herbalisti, Maria Veronika, Ansikka näkyy tuolla taustalla. Ja paljon kovia nimiä. Taas oli kaikki sellaisia, joita mä tiesin. Tästä ei tule mitään. Mitä te tarjoatte? Tubettajille me tarjotaan hyvä yhteisö, hyvä kasvupaikka. Me vastataan niiden kaikista livekeikoista ja kaupallisista kumppanuuksista. Okei, eli kuulostaa oikein hyvältä. Täällä Töttörön standilla jaetaan tällaisia tarroja. Niistä saa ehdottomasti plussaa. Ja tää sisustus on kyllä tosi hieno, koska täällä on tehty eurolavoista tää kokonainen standi. Ja kannattaa huomioida, että nää on siis meidän tiimi on käsin rakentanut niistä yksittäisistä eurolavoista tää koko homman. Tästä ropisee kyllä pisteitä ihan hirveesti. Ei mitään muuta, kun täytyy laskea pisteet yhteen ja katsoa, kuka voittaa. Tää kisa loppui nyt kyllä aivan tasaiseen tasapeliin, nimittäin joka ikinen talli sai yhtä paljon pisteitä. Mutta ei sillä sinänsä ole myöskään mitään väliä, koska eihän kenenkään tallin tarvitse olla paras. Tärkeintähän on se, että meille tulee hyviä, laadukkaita ja hauskoja YouTube-videoita ja tubettajista pidetään hyvää huolta. Ja nämä kaikki tallit varmasti tekee niin.